Näin käytät kolmiosaista AMA HD putkenpyörityssarjaa. AMA HD Rotator on helposti liikuteltava moottoroitu putkenpyörityslaite. Työskentelykorkeus säädetään käsin kahvasta hydraulisesti pumppaamalla. Kokoon taittuva jalkapoljin on helppo kuljettaa mukana. Kumipyörät asetetaan hahloihin putkikoon mukaan. Teleskooppiantenni nostetaan ylös, jotta rullaliinan pään voi kiinnittää siihen silloin, kun liina ei ole käytössä. Putki kiristetään rullaliinalla ja ketju asetetaan hahloihin. Näin putki pysyy tukevasti paikoillaan ja pito on hyvä. Rullaliina kiristetään käsipyörän avulla. Kytke laite päälle virtapainikkeesta. Voit käyttää laitetta akulla tai verkkovirralla. Valitse ohjausyksikön kytkimestä, haluatko säätää nopeutta säätönupista vai jalkapolkimella. Laite pyörittää putkea halutulla nopeudella. Pyörityssuunta valitaan jalkapolkimelta. AMA HD Table on moottoroimaton putkenpyörityspöytä, jota voit käyttää itsenäisesti tai AMA HD Rotatorin apuna. Se on helposti liikuteltava, mutta pysyy tukevasti paikoillaan, kun kahvan laskee alas ja pyörät nousevat ylös. Työskentelykorkeus säädetään hydraulisesti kahvasta käsin pumppaamalla. Sivusta vedettävä teline on kätevä kulmahioma koneelle. Kumipyörät asetetaan paikoilleen putkikoon mukaan. Teleskooppiantenni nostetaan ylös, jotta ketjun voi ripustaa siihen silloin, kun ketjua ei käytetä. AMA HD Tablessa on ketju putken kiinnittämistä varten, jotta laitetta voi käyttää myös yksin ilman moottoroitua HD Rotatoria. AMA HD Support on HD-pyörityssarjan apupukki. Sitä on helppo liikuttaa kallistamalla pyörien varaan. Työskentelykorkeus säädetään työntämällä tappi haluttuun kohtaan. Sen jälkeen korkeus hienosäädetään käsipyörää pyörittämällä. Siipiruuveja kiristämällä välykset poistuvat. RST-kuularullat asetetaan hahloihin putkikoon mukaan. Nyt AMA HD Rotator pyörityssarja on valmiina käyttöön ja isojenkin putkien hitsaaminen onnistuu kevyesti. Hitsaussauman laatu on erinomainen, kun hitsari voi hitsata vakiasennossa. Helppoa ja tehokasta. Eikö totta?